Petra! Kello on 1. Mitä? Miten sä oot näin kauan nukkunut? Ai kello on 1. Ja mihin aikaan sä oot oikein tullut kotiin? Sulla oli 11 kotiintuloaika. No, kyllä me siinä aikoihin tultiin. Siinä aikoihin, mihin aikoihin tulitte? 10 yli 11. Ketkä tulitte? Kenen kanssa olit? Siis toi Anna-Stiina saattoi mut tähän. Ja mitä sä piilottelet siellä peiton alla? Jotain sulla siellä nyt on. Mikä sulla on siellä? Ei oo mikään. Sytkäri! Ei oo mun. Kenen on? Jennan, se ei voinut, mun piti auttaa sitä. Et se on, kato kun ei se voi jäädä kiinni. Jaha, täytyy varmaan sitten sen Jennan kanssa vähän jutella. Älä juttele. Kyllä juttelen Jennan kanssa. Tai sit jos en juttele Jennan kanssa, niin sitten juttelen Jennan vanhempien kanssa kyllä. Jompikumpi. Mikä tää on? Ne on vaan, ei ne oo mitään, ne on pulloja mitä me löydettiin tuolta. Me oltiin keräilemässä pulloja. Pulloja keräilemässä. Ja pulloja kerätessäkö toi ilmestyi tohon? Näytä. Ei hyvänen aika. Ja millä sä olet sen siihen? Hakaneulallako taas laitoit? No Jenna teki sen, sillä on myös. Ihan sama. Mitä väliä? On sullakin varmaan ollut. Tai no tuskin on ollut. Mut mä oon jatkanut nyt nukkumista. Me pois. Me pois. No niin, se lähti. Sä voit tulla. Mut sun pitää lähteä nyt aika nopeasti. Mene tästä ikkunasta. Varo. Se on sun takana. Älä sinne mene. Hei, hei. Onks sä koko yön pelannut täällä? Tajuatko sä paljon kello on? Joo. Hei. Hei. Onko sä koko yön pelannut täällä? Tää? Me ollaan puhuttu tästä, että ei voi koko yötä pelata. Se ei ole No terveellistä. en mä tiedä mitä kello on. Siis onko sä syönyt sipsejäkin aamupalaksi? Joo, Hei. mennään. Muistatko, kun ollaan puhuttu niistä liikennevalotunteista, niin minkälainen tunnetila sulla nyt on? Mä haluaisin nyt puhua sulle. Hei, kato mua silmiin. Mitä? Tuntuuko nyt keltaiselta? No niin, ja nyt mä kuolin. Joo, Kiitti kato, vitusti. nyt täytyy lopettaa toi pelaaminen. Nyt rauhoitut ja 10 lasket. Onko punainen tunne nyt päällä? Vai onko keltainen Sä tunne voit päällä? nyt työntää ne kortit jonnekin, minne aurinko ei paista ihan oikeesti. Niin kuin, Tiedätkö? Hei, sori, mutsi tuli tähän jotain. Kato, kun mä kävin normaalissa ja mä huomaan, että säkin voisit vähän henkilökohtaista hygieniaa. Mä kävin ostamassa, ootapa mä käyn hakemassa. Kato, mä normaalista toin sulle tämmösiä deodoranttia, että aina suihkun jälkeen laitat sitä. Sitten tätä vahaa, jos haluat, että tytöt tykkää ja vähän tuoksua. Ei tarvii mitään tommosta. Haluatko sä lähteä äidin kanssa tonne kaupungille shoppailemaan? No mitä luulet? Saisit vähän jotain muuta. Varmaa. Onko nyt tämä tunnetila? Muistatko, kun Joo. ollaan puhuttu siellä terapiassa? Muistatko? Joo. Voinko Me mä nyt pelata? Me ollaan puhuttu näistä tunnetiloista. Kato, nyt sun täytyy oikeasti lopettaa toi pelaaminen. Mm-hmm. Ja mä oon kattonut, että sulla on ruutuajatkin paukkunut. Puhelimessakin. Ja mikä tää on? Eihän nää oo niitä nikotiinipusseja. Nyt tästä täytyy puhua iskän kanssa. Joo, Nyt puhu vaan, niin mä muutan sinne sitten. Mähän saa itse päättää kumman luona No mut mä hei, asun. puoli tuntia saat vielä pelata ja sitten lähdetään sinne mäkkäriin ja normaaliin. Varmaan. Pyydät kato kaverin mukaan. Eikö se Aku ollut tulossa? Noniin, joo. Mutta tuut puolen tunnin päästä sitten. Äiti lämmittää sulle vaikka saunan.